Tiedätkö, jos sä oikeesti haluat kuulla, kun mä eksyin mun äidistä, mä kyllä ajattelin säästää sen Lohijoelle. Mut ehkä mä kerron. Se oli varmastikin mun koko elämäni, ainakin ehkä kuudenneksi tai viidenneksi kylmin päivä. Joo, just. Kuulostaa hyvältä. Kerro lisää. Kerronko? Joo, mut et mulle. Ai. No, on mulla yksi toinenkin. Tiedätkö mitä? Ei yhtäkään tarinaa. Okei. Sit mä laulan. No. Ei kaikki lopeta. Kuulkaa taas matkaa. Ole hiljaa nyt. Niin paljon on tutkittavaa. Koda, pääki. On tie vilkkää, mutta kuljen luon. Taivaan tähdiltä suunnan mä saan. Hei kaikki, kuulkaa taas matkaan käyn. Mikä voiskaan olla hauskeempaa? Aamun auerta yötuulen kuiskintaa. Hymy huulin mä tervehdin taas. Matkan pitkän jos jaksan, mä kulkean vaan. Taas rakkaat kaikki nähdä mä saan. Kiva nähdä sut. Niin ja toi kääpiö. Hei, onks tää sun pikkuvelis? Hei, moi. No oikeestaan, tai siis... Mut hei, tää keihäsmies jahtaa meit. Ja tota, tiedättekö, kun voitaisko me millään niinku lyöttäytyy teidän niin kanssa seuraan? Niinku hauskapidon melkein. Niin just, niinku hauskaa ois. Ja tota, noin, kato kun se keihäsmies... Sä keisit sen. Joo, sitä mä ajoin sanoa just. Mä luulin, et se eksy jäätikölle. Meinaaks, ettei se seuraa noit? Hukka meni mekin. Mä sain idean. Okei, tätä mä en ois keksinyt. Älä tökki, mä ajaan. Ai et mä saa ajaa lainkaan. Ei se kuule ole niin helppo. Tässä pitää keskittyä koko ajan. Anny vaikka lasten istui, ette mä näytä ihan saaliin.